niin, aivan loistava päivä kaikille. Se on KTM-herra täällä taas. Tehdään vähän erilaista videota, ulkoiluvideota. Tossa on mun maja. Tossa on mun kishan hauta. Tuo lähtee irti tosta jotain. Tollanen kissa, Toffe. 1.10.16. Ja sitten tässä on tällainen ruma vyhty. Tai no, en mä nyt tiedä rumasta. Ja sitten mä oon pistänyt tuohon ympärille kaikkea shaibaa. Saattelin myös kompastua tuohon. Onko talli auki? Vois tehdä vähän niinku puukaato-video. No eipä tietenkään. Valtaa asiaa kohta. No niin, nyt jatketaan. Moijakin. Sanotko sä YouTubelle moi? Joo, älä sit sano. Toi meinaa olla vähän kuura tuo koira. Joo, Jaki, pysähy. Tää pitää varmaan pistää pian vaihtoon tuo remmi. Meinaa olla vähän poikki tosta. Tosta. Avaan. Taakse tonne. Yksi parhaista traktorin merkeistä. John Deere. Mä oon tosiaan enemmän massikkamiehiä ja sellaisia. Tai sellaista. Minun pikkukirves. Mun yksi itse tehty kirves. Tosi, että mä en oo itse tehnyt sitä. Se on yksi toinen tehnyt. No what the fuck, mihin vittuun se on itse mennyt? Tuolla. Tää on mun vanha kypärä. Mun pitää taas pian ostaa uusia tossa on. Jos tää nyt kuvaa oikein, niin KTM-lippis. Sport Motorcycles. Tällainen härpäke. Mulla on tosiaan ihan hyvät vaatteet, tällaiset maastohousut ja takki. Nää on ihan hyvät. Taikka siis tosi hyvät. Vittu tää kamera kuvatus. Tää puhelin. Tää kuvaa tosiaan puhelimella. Mennään olla vähän kovaa täällä. Taikka sitten tehdään paljon tarpeeksi. Joo, mä oon mennyt vähän upota täällä mönkkärillä. Mönkkäri on nyt vähän niinku rip-vaihteet ja takarengas, niin se on vähän niinku tuolla varastossa. Niin. Siinä on vaihteet ja tuo takarengas paskana. Tai en mä nyt, takarengas ei oo paskana, mutta sieltä koko laakertaa. Vähän niinku rip. Pitäänpä tuo. On se jotenkin hieno. Olisiko siinä hienoa? Vittu risu. Tää on kova. Mä oon tosta ja tuolta kaatanut. Ja teidän kauempana takaa tuolta. Ja tuolta mä oon kaatanut aika paljon. Tästä me ollaan kaadettu yhtäkään moottorisahalla.
Okei, tuo ei ole hyvä. Gorilla Bonnie. Hetken. Pitäisikö me laittaa sen? Tiedä vähän kuvaamaan. Älä mu... Joku vitu vanha. Ei asti joka. Mennä tonne keskelle tietä. Onhan sinä tää. Siihen. Hetkinen. Tuo vittu katuu tuolla. Ei perkele! Vittu. Pure siihen saatana. Vittu. Ehkä meidän pitää vaan kaapata tuonne. Jätäänkö karmea tai niin nurmikolle. Nurmikolle. Onko kuva? On niin, mä oon kuvannut. 7. Ja lopetellaan. Mulla on sellainen tapa, että maksimissaan 10 minuuttia, koska muuten tuo mun puhelin on aivan saatanan hidas. Se ei mennä ladata ollenkaan niitä tubeja. Onko vitusti se kamera jäljellä? Oho! Kaatu kamera. Ai saatana, tuolta pistää joku muu jalkaan. Ai perkele! Pidetään sitä sitten kädessä ja hakataan yhdellä kädellä. Tää vittu onnistuu. Otetaan. Mä teen sitten vielä yhden videon ehkä. Se on moi moi! Moi!